No, mähän suojattin se. No, tässä toimii se sama idea, että tästä ei. Hyökkää siihen. Hyökkää. Not yet. Alright, let's go. Tässä pitäisi niinku olla ideana se, että pitäisi pystyä hyökkäämään niinku nopeammin kuin tuo. Se ei aina tunnu toimivan kunnolla. Mutta nyt jos mä... Mä vittu. Mä pystyisin tätä niinku silleen... mahdollisimman hitaas silleen. Silleen... Varmaan kuulet tän mun tahin tässä nytte. Kun viimeksi mä puhutin sitä niinku tälleen näin. Ai. Missä kun toi hyökkää nyt saatanon lujaa? 3 hyökkäystä jos on siinä. Mulla se oli varmaan 10. Knows my chains. Run! Oli kyllä tiukalla. Ärryttävää, kun se interaktiivisessa tilanteessa ei oo... Me näkyy tossa taas oikealla puolella tuo... kiven läpi tuo. Ruby Dragon. Dawn! A stupid dragon. What the heck are Kiros and Ward? Tämä oli sanomassa. Niin, nää tyypit interaktiivisessa tilanteessa saisi olla vähän niinku nopeampi noi, nopeammat noi liikkeet. Ei tarvi odottaa vittu 10 sekuntia, että nää hyökkää uudestaan. Laguna, did you call me? Yeah! Wait long enough. Here. Alright, time to kick some dragon bath. Nonnei. Here we go! Hold on a sec. Käyn seivamassa. Ja katsotaan, onks näillä kaikilla jonkut jo nyt. No eipä olekaan. Seivataan, ja minä pidän pienen vessatauon. Noniin, täällä taas. Tossa muuta lukee, että Trabia Canyon. Trabiassa. Tuolla se lukee tuolla alhaallakin. Oho. Ja mun kyllä näin pitää tehdä. No, esäpeliä. Jostain pois. Hei hei. Minä tuota lohikärmettä vastaan ala taistelemaan. Ja varmana. Rubidragonit on kyllä niin saatana pahoja, että huhhuh. Eli hei hei. And so Laguna runs for the dear life. Who's running? Yeah, I'll do it. Mä sitten vittu. Olisi haluun päässä pyörimään Lagunilla maailmankartalla. No ei sitten. No taas. No joo, mä pistän tän pois päältä Islannin peliin. Eli kohta takas. No joo. Katsotaan vielä, että... Tässä näyttää vielä, että... Mitä mä laitan näille... Tuomusta. Ja... GF-t. Nuo. Ja tuomusta. Tällä laitettiin nuo. Ja tuomusta. Tässä on... No kuolepas tuossa. Blindia. Esune ja Sleepi. No jaa, Islannin peli ei varmaan. Ja sitten vielä tämä. En tiedä, tuossa on mitään. Joo, eli nyt mennään pieksemään se Ruby Dragoni. Tästä ei. Täällä tulee nämä taisteluita. Joo. Mä itse asiassa annoin tälle tosiaan tuon Sterna-bonuksen. Olisin voinut antaa kyllä Mac-bonuksenkin, mutta mä haluan kuitenkin säädä tänään Sternaa tällä. Ihan vaan sen takia, koska... Aiku, joo. Hienoa muuten. Hehe. Saanpahan käyttöön tuo Counter-Strike. Counterin tähän tärkeämpään taisteluun.
Se on muuten lisää HP:täkin. Eikö se tullut paljon? 42. Katsotaan vielä, että mä oppimassa kaikkea hyödyllistä. Eipä olekaan. No, antaa tuon mennä. Tuo ainakaan tuota mennä. Tuo tulee muuten ihan just. 6 enää. Joo, tuo on ihan okei. No joo, antaa tuo olla. Tuohan on 10, sitten saadaan vaikka autokotia, niin. Tai boosti. Speedi, ihan yhtä vaille enää. Low. Niin joo, tämä näin. High level magic from other magic. Revive. Tää toimii siis Phoenix Downin ja Lifein tavoin. Elemdef kertaa 4. Huhhuh, okei. Okay. Meddata. Doubles the effect of medicine. No tää vois olla kyllä healerille kyllä ihan... Healerille kyllä olisi ihan okei, mutta... Antaa ton vielä olla. Mitäs mä laittaisin tälle? Tuo nyt on vielä niin tärkeä. Antaa sille revive. Oikos mä haluisin sen... Sitä ST-attackia. Ei mitään ST-deffiä eikä elämä-attackia tai... Deffiä. Mä teet tommosella mitään. Melkeinpä. On niissä jotain hyötyä, mutta... Ei niin paljon. Vittu. Pitäkin lähteä taaksepäin vähän tossa. Mitä tulee? Mesmeraisia 2 pitebugiin. Kyrosilla hoidetaan tuo. Varrilla hoidetaan tuo, kun se kävi hyökkämässä sen kimppuun. Tällä vedetään tuo. Tästä ei. Se kuoli tuo. Muuten huomasin, että jos vetää missään Darkside menemään, joku hyökkää siihen. Niin se vetää sen Darkside 2, koska saa se counteri. Sieltä tuli se Pandemona speedi. Eli... Joku minkä se sai? Joku jos olisi tuo speedi. Absorbi. Sillä pystyy syömään vihollisen. Ja sitten saamaan HP:ta, jos se tykkää siitä. Jossakin vihollisesta saattaa saada vaikka poisoni tai jotain semmoista, että täytyy olla vähän varuilla. Tältä pystyy saamaan speedin plus 20 ja strina plus 20. Initiative. Ai nyt tuli tämä näin. Tässä mä puhun. Se lukkaa autoreflekti. Autoreflekti on se, että blokkaa ne magic damage kaikki automaattisesti. Initiative on tää, että pystyy hyökkäämään niin pian kuin taistelu alkaa. Missä on sitä nyt oppimaan sitten? Sterena 20. Jep, nyt mennään. Toivottavasti ne tuu hirveästi taistelulta sitten tässä välissä. Save. Noin. Ja nyt piestään se Ruby Dragon. Huhhuh. Tää on kieltämättä suhteellisen paha vihollinen. Aloitetaan tälleen rauhallisesti. Pelkällä attackilla. Nyt ollaan Darkseidia. Harvemmin toi pystyy vetää sitä kritikaalia. Toi niinku squall.
Katsotaan, onko sillä mitään draavattavaa. Aero. Joo, no pistetään, ei kun niin, tehdään niin, että mä pistän poikki tän ja mä draavailen tota kaikki aerot pois. Erittäin kiva taito. Lio, kohta jatkuu. Niin joo, mä en silloin näyttänyt tota kerpursia, joten näytän sen nytten. Tässä leikin vaan hetki aikaa, kun ei oo muutakaan tekemistä kuin draavailla tällaista loppuaeroja. Mä sain jo näillä muilla se aero. Se joo, se saa tosta huopeta. Eli ei mitään hätää. Sitten kun Kerberis on näytetty, niin voisi näyttää niitä muita hyökkäyksiä. Ja tosiaan nuo vartioi menetä hirveästi tuosta virrassa, koska sillä siinä on vähän semmonen suojaus. Aa, joo. Hetkinen, kerros ihan low HP. Jaa. Se jukka. Jep, sit tuli triple ja double. Eli pystyy käyttämään magickia koko 2C3, jos haluaa. Ja taas GF Alexander. Laitas tuo vielä. Talikunna on aika kokemaa niinku saamaan vähemmän tuosta virasta. No niin, nyt se taas sai enemmän. Harvoin kun tuo ei vaikuta tuohon draaviin yhtään, että pystyis käyttämään enemmän ja enemmän. Tai pystyis käyttämään draavaamaan 3 tai 2. No jaa. Tuolla varmaan aika lailla kohta tuo AR siinä. Tuossa alkuun vähän niinku feilaili tuossa ja nyt se on vasannut aika vähän muuta saanut heikkiä niin semmoista niin. Niin. Tuossa toi Rubidragoneen puolet tästä. Miten hyökkäystyyppi on siis valosa? Valo, holy, tyhjys. Holy judgment. Ja se on tämmönen suorikokoinen robotti. En kyllä tiedä, että mikä on tommoset on jos voittaa, mutta eihän siinä. No se menee teillä vähän. Suurin piirtein yhtä paljon kuin Lagunan tavallinen hyökkäys. Joo, katsotaan vielä, että onks muita GF, mitä mä oon näyttänyt. Yhdys, Sirin, Diablos, Karop, Leviathan. Kaikki näytetty. Pantemona. Joo, sekin on näyttänyt. Kiva muuten vieläkin kuollut. Kuoltis oli feili. Kuoltis kohdettua Terros, Kerberus, Alexander. Joo, kaikki on näytetty. Eli kohta takas. Mutta se muuten näyttää tää Blood Pain limitti. Tällä. Toivottavasti sen kuolet tuohon, mutta tommonen. Joku on takassa. No niin, tää on tässä. Nyt aletaan hyökkäämään. Mun hiil on tota jonkin verran, mutta eiköhän tää tolla otettu takas kiinni. Nää tyypit vaan alkaa olemaan aika louheloja, mutta eiköhän tuo kohta tipu. Jos ei muuta, niin nää tyypit ainakin. Joo. No niin, kuolehän nyt. Kerberuskin oli heikompi. Oikeesti. Olisiko sun siinä? Ei. No päästään vielä vetämään tuota limittiä molemmilla. Joo,